aloitetaan sieltä menneisyydestä vähän, niin tämä ei nyt varsinaisesti Saraan liity, mutta miten sä aloitit musiikin parissa, että koska otit sähkökitaran käteen? Mitäköhän siis mä nyt muistelisin? Jonkun akustisen kitaran olisinko mä joskus kolmannella luokalla saanut tai jotain. Ja kai se lähti, niin kuin isoveli kuunteli Guns N' Rosesia ja Metallicaa ja mitä kaikkea niitä nyt oli, niin sitten varmaan ensimmäinen oli sitten Guns N' Roses, joka oli semmoinen, ja Slash, joka sitten niin kuin teki sellaisen vaikutuksen, että huvitti sitten alkaa kitaraa soittamaan. Että se on varmaan se, mikä niin kuin muistuisi mieleen. Miten nämä sitten ihan ensi vuodet Sarankaa, että silloin 99 voititte ääniä vimmakilpailu ja Narupatsat tuli sitten heti 2000 ja 2002 Kromi, niin miten Sara ylipäätään perustettiin? No siis me ollaan perustettu Sara ihan silloin, mitäköhän me ollaan oltu, minä, Christian, meidän basisti ja sitten Koivikon Tommi, joka kitaristi, joka ei enää ole mukana. Niin se on ollut se ihan ensimmäinen kokoonpano, jossa sitten koulun musaluokasta treenattiin jotakin kovereita. Ja Sara on siitä sitten lähtenyt muotoutumaan. Sitten oli ensimmäisiä nimiä. Ja Saran nimi tuli, oltiin matkalla Ahvenanmaalle Peace-festivaaleille. Ja sillä matkalla sitten 96 muuttui nimeksi Sara. Ja sitten siinä saatiin myös sitten vähän muitakin mukaan, rumpaleja ja noin poispäin. Ja se on se niin kuin Saran syntytarina sitten. Millaisella niin kuin meiningillä sitä musaa silloin sitten niin kuin alkuvuosina tehtiin? Et niin kuin oman muistikuvan mukaan esimerkiksi silloin, kun Narupatsaat tuli ulos, niin porukalla oli vähän vaikea niin kuin, kategorisoida teitä, että suomeksi tehdään tällaista musiikkia, että mitä tämä nyt on? No se jossakin vaiheessa, kun Deftonesit ja Kornit teki niin kovan vaikutuksen sitten koko porukkaa meihin, että niin sitä ruvettiin sitten vähän niin kuin apinoimaankin jo, että siinä oli silloin Adidakset oli päällä niin lavalla jossakin vaiheessa, että sitä haettiin oikein kunnolla vaikutteita sitten, että mutta sieltä ne vaikutteet sitten on tullut ja sitten siitä on muovautunut se Saran soundi. Toki siellä on justiin, niin kuin mainitsin, noista Guns N' Rosesista ja Metallicasta ja tuollaisesta, niin kyllä sieltä nykyään, kun kuuntelee joitakin juttuja, niin sitten sitä tavallaan itsekin niin kuin hokaa, että ehkä sieltä jotain on kuitenkin. Niin kuin huomaan sellaisia pikkusia palasia, mitä tulee niin kuin eri bändeistä, mitä kuuntelee. Ja sitten niin kuin huomaa, että siellä on kenttiä ja siellä on tosi paljon niin kuin sit kuitenkin sitä musaa, että mistä se sit niin kuin Saran soundi on muovautunut. Tosiaan toi Saran musiikki on niin kuin muuttanut muotoa paljon ajan kanssa. Et esimerkiksi he kutsuivat luokseen, oli jo niin kuin tosi paljon erilaista verrattuna niihin ekoihin levyihin. Et nyt kun katsoo taaksepäin, niin löytyykö sulta sieltä joku punainen lanka, että mitä tämä musiikin evoluutio on vähän niin kuin seurannut? Että mihin nämä uudet kehityssuunnat on aina liittynyt? No se ne aina liittyy tietysti siihen, että mistä asioista on itse innostunut ja mistä bändeistä on. Niin kuin. Mut sitten se on myös tavallaan semmoinen, niin kuin, että miten ollaan kehitytty bändinä ja soittajina ja sitten biisin kirjoittajana ja tuollaista, että se on niin kuin jollakin tavalla ollut hyvin luonnollinenkin jatkuma aina se seuraava levy, että vaikka välillä ne liikkeet on ehkä yleisölle tuntunut sitten hyvin suuriltakin, mutta sitten esimerkiksi tuosta vaikka jos Solukseen yhtäkkiä hyppään tästä, niin sehän oli tavallaan suuri harppaus, mutta sitten silloisen tai entisen kitaristin juuri Tommin kanssa juttelin, että Tommikin aluksi sanoi, että hirveä muutos, mutta sitten niin kuin muutaman kuuntelukerran jälkeen, niin kyllähän ne Sara-biisit sieltä kuitenkin löytyy, että se on vain se muoto on täysin eri, mutta sitten Sara-biisejä ne kuitenkin on. Että ei ole niin kuin, on aika vapaasta ja uskaltanut kuitenkin sitten antaa sen niiden asioiden, niin kuin, jotka innostaa
ja joista niin kuin itselle tulee muiden tekemisiä, joista itselle tulee kylmät väreet ja tuolla, että ne on uskaltanut sitten niistä lähteä ammentamaan ja tekemään uutta. Myöskin sun tavasta laulaa tuota suomea on aina puhuttu paljon, niin miten toi tyyli on muotoutunut? Se silloin alkuvaiheessa varsinkin oli aika että sitä lausumista silloin kommentoitiin, just, että se olisi niin kuin englannin kaltaisesti. Se ei ollut mitenkään missään vaiheessa mitenkään tietoisesti, että vaan yrittänyt, se on vain tullut sillä tavalla. Ja sitten varmaan myös johtuen siitä, että aika silloin ei ole niin kuin ihan hirveästi mitään kotimaista tullut sitten kuunneltua, että ne vaikutteet on ollut aina siellä englannin kielessä, mutta ja se on niin kuin, enkä mä sitten, kun sitä ihmiset kiinnitti siihen huomiota, niin sitten mä itse, että okei, että siihen kiinnitetään huomiota, niin en mä sitten mitenkään tietoisesti ole sitten koskaan halunnut ruveta sitä muuttamaan. Ehkä se on tullut sitten niin kuin ajan kanssa, nykyään ehkä laulaa kuitenkin sitten vähän selvemmin. Narupatsaat-levyä nykyään kun kuuntelee, niin on se laulaminen siellä muutenkin aika sellaista vapaata niin kuin kiekumista välillä, että se nykyään niin kuin sitä vähän keskittyy siihen niin kuin tunteen välittämiseen ehkä enemmän ja siihen fiilikseen, että se oli aika, no eka levy ja innoissaan, niin sitä vaan pisteltiin menemään silloin. Totta kai Veden äärelle oli sitten aikamoinen menestyslevy, että tuli sitten yhteistyötä Sinfoniaorkan kanssa ja monessa paikassa valittiin vuoden levyksi. Niin, nyt kun katselee taaksepäin, niin mikä sulle silloin loksahti kohilleen? Kyllähän se niin kuin tosi yksi meidän tärkeimmistä levyistä tietysti. Että se vaikutti tietysti paljon silloin, että oltiin He kutsuvat luokseen tehty ja oltiin silloin siirretty Universalille, isolle levyyhtiölle, Crooklund Recordsilta. Ja se oli jotenkin niin kuin se tuntui, että se siinä levyllä kaikki loksasi sitten kohdalle, että Jyrki Tuovinen, joka oli sitten tuottanut ja edellisen levyn, niin sitten ehkä sekin oli niin kuin siinä vaiheessa, oltiin tutustuttu jo ja se työskentely tiedettiin. Niin sitten. Ja sitten tietysti hyvät biisit osui silloin sattuun kohdalleen. Niin. Se on todella tärkeä levy edelleen ja niitä biisejä on kyllä hauska soittaa edelleen livenä. Millaista oli sitten tämmöisen niin kuin menestyslevyn jälkeen niin kuin jatkaa sitten, että niin kuin sä sanoitkin, että Solus 2016 oli sitten jo aika paljon erilaista musaa, ja siinä totta kai oli välissä keinuttaa meitä ajassa, niin millaista siitä oli niin kuin jatkaa eteenpäin? Mä itse asiassa hirveästi en muista, että onko mä ajatellut mitenkään silloin sitä, että se on ollut menestyslevy, että silloin sitä ajatteli. Tai nyt kun katsoo taakse, niin muistaa ajatellen aina silloin, että halusi vain, että miksei tämä lähde isommin tai jossakin muuta vastaavaa. Että silloin sitä ei ehkä siinä hetkessä silloin ajatellut menestyslevynä, että ei ollut minkään näköisiä mitään paineita esimerkiksi se keinuttaa meitä ajassa kanssa, että hyvin niin kuin iisisti ja rennosti lähdettiin sitä tekemään. Että sitten toki siinä tapahtui. Sen keinuttaa levyn jälkeen tapahtui iso muutos sitten, että loppui diili Universalille. Ja siinä oli silloin, pitkään oli jotakin puhetta, että diiliä olisi jollakin tavalla uusittu, mutta sitä palaveria ei sitten vaan jostain syystä koskaan saatu sovittua. Niin ajateltiin, jossain vaiheessa tuli sitten itselle sellainen, että jos he olisivat tarpeeksi kiinnostuneita, niin kyllä se palaveri olisi jo pidetty. Ja silloin sitten päätettiin, että julkaistaan sitten Solus ihan itsekseen, että ei haluttu sitten lähteä. Siinä oli muutamia siinä levyyhtiökuvioita siinä välissä, mitä käytiin läpi, mutta ne ei sitten ollut sellaisia, mihin haluttiin tarttua. Ja sekin oli, täytyy mainita, Kivelän Marko, joka tuli, se keinuttaa meitä ajan jälkeisillä keikoilla mukaan sitten soittaa koskettimia, niin Marko oli myös semmoinen sitten, joka niin kuin tavallaan rohkaisi meitä muita siihen, että uskallettiin sitten niin kuin lähteä julkaisemaan sitä Solusta itse. Että jos ei Marko olisi tullut mukaan, niin me oltaisiin varmaan minä ja Krissa nämä muut, että voishan se julkaista, mutta sitten me veikkaan, että me ei oltaisiin ikinä saatu sitä sitten niin kuin tehtyä. Että Marko oli tosi hyvä lisä siinä vaiheessa, sellainen, että se niin kuin puski sitä eteenpäin ja tosi hyvä niin. Okei, myöskin tuon
Veden äärelle -levyn jälkeen, niin te olette julkaissut enemmän lyhytsoittoja kuin varsinaisia albumeja. Mistä tämä EP-julkaiseminen sai alkunsa? No kai se oli jonkinnäköinen sellainen, että ei ollut jotenkin sitä, halu, sitä koko, esimerkiksi Solusta, kun julkaistiin se niin kuin EP kerrallaan, niin kai se oli jollakin tavalla, että haluttiin pilkkoa ne vähän pienempiin osiin, että ei haluttu sitä niin kuin haukata kerralla sitä levyä, että se oli jollakin tavalla pysty rytmittämään ehkä sitä. Ja myös varmaan senkin takia, että sitten ensimmäistä kertaa lähdettiin sitä itse julkaisemaan, niin siinä tavallaan sitten siinä oli paljon opittavaa, mitä kaikkea siihen julkaisemiseen sitten liittyykään. Se oli yksi syy, ja ehkä silloin oli, rupesi tulemaan ensimmäisiä sellaisia, että huomasi joitain bändejä sitten, että julkaistaan vain biisi kerralla, että ei kukaan jaksa enää koko albumia, mutta en mä tiedä oikein, ei se oikein missään vaiheessa sitten kuitenkaan sellaiseksi kunnolla ole muuttunut. Toki nykyään julkaistaan paljon yksittäisiä biisejä, mutta kyllä ainakin tässä musassa nyt, mitä me nykyään tehdään, ja tuolla rockimusassa ja metallissa, niin kyllä ne levyt on edelleen aika voimissaan. Tuossa aluksi mainittiin tämä Ääni ja Vimma -voitto vuonna 99, niin esimerkiksi siitä on jo yli 20 vuotta aikaa, niin millaisia tunteita ja ajatuksia se herättää? Muistan, että hirveän itsevarmana sinne mentiin, ja muistaakseni se ärsytti myös sitten takahuoneessa olevia helsinkiläisiä bändejä. Muistaakseni mentiin sillä asenteella sinne sitten, että eihän teidän muiden tarvitse edes soittaa, että me tultiin voittamaan tämä koko homma. Että ehkä nykyään ei enää samalla itsevarmuudella sitten lähtisi. Mutta siis hienoa aikaahan se oli, ja makeata oli silloin päästä soittamaan sinne. Ja sitten kun se voitto tuli, niin olihan se mahtavaa. Mulla Ääni ja Vimma, kun se mainitaan, niin mulla tulee mun verkkopaita päälle, mikä sitten lainattiin joltakin siellä paikan päällä, että pitää olla jotakin päällä ja tällaisia asioita. Ja sitten siitä tietysti Ääni ja Vimma -voitosta poiki se Jyrki -esiintyminen, josta sitten poiki levytyssopimus Kroklundin kanssa. Ja silloin käytiin myös muiden levyyhtiöiden kanssa neuvotteluja, mutta jostain syystä sitten päädyttiin siihen Kroklundille silloin. Että niin, kyllähän se sitten kun ajattelee niin, että kyllähän se Ääni ja Vimma, niin se tosi iso tapahtumahan se kuitenkin sitten meidän uralla on, että siitä kaikki sitten lähti liikkeelle sitten vähän isommin, tai että saatiin levytyssopimus ja niin edespäin.